Ruusuniemen yläkoulu. Välitunnilla. Saatko sä hommattua sen vapeen? Joo, sain. Tässä se on. Tuplavee! Miltä se maistuu? Joo, ota sekin. No, okei. Okay. Hei tyypit, ettekö te ette tajuu, että te tuhoatte teidän keuhkot? Mitä sä tuut puuttumaan toisten juttuihin? Pidä huoli vaan omista jutuista. No sentään mulla on 10 vuoden päästä terveet keuhkot. Noniin, lähde menee jo! Mikä sulle tuli? Mutta niin, lähde vaan menee. Me Itse. Tätä mä justiin sitten tarkoitin. Tää on vaan ihan perusyskäkää. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Ope, näillä on vapet. Ei! No tänne se vape ja sassiin. No tässä ope. No niin, tämä lähtee kyllä takaverikkoon. Käyttöön. Takaveri tämä. Änky, miksi sä teit noin? Te kiitätte mua vielä. Joo, niin varmaan. Okei, tästä lähtien asiat tulee vähän muuttumaan. Todellakin. Mitä te niinku aiotte niinku te tehdä? Viikon päästä. Hei, haluaisko joku hengata munkaan? Luuseri! Miksiköhän mä aina joudun olemaan yksin? Mut onneksi videot aina piristää. Hei, kato tää hauska juttu! Aika läppä. No entäs tää? Tää on hemmo leija. Hei, anna takas se. Ai haluuks sä tänkö sä haluut? Niin, anna takas se. No ota vaan! Niin, anna Nouda poika, nouda! Hei, toi nyt menee jo yli. Anna ton pojan olla. Häh? Mitä niin muka yli? Mä voisin kertoa susta vaikka Opelle, että sä kiusaat täällä heikompia. Kerto Opelle? Äijä, mitä ihmettä? Et varmasti voi kertoa sun friendistä. Niin, no joo, se oli lähinnä heitto. En mä tiedä, mitä mä oikeesti tekisin. Mä kyllä kerron susta Opelle. Häh? Ei toisia saa kiusata. Hei broski, älä viitti nyt hei! Liian myöhäistä hei. Bro, kuuntele! No, mitä? Jos sä nyt vasikoit musta, niin meidän ystävyys on legit siinä. No voi. No, kuuntele, mä voin legit lopettaa ton kiusaamisen, jos se siitä on kiinni. Ai, oikeesti? Joo, me ollaan tänkyn kanssa nykyisin ihan kavereita. Eiks niin, bro? Niin kai sit. Niin, siinä sä näet, mä en enää kiusaa. No, pitäisikö sittenkin vaan antaa olla? Joo, parempi kertoa Opelle. Ope, anteeksi, mitä sä teet? Oisko sulle hetki aikaa? Joo, totta kai. Minä olin tässä vaan ryppäämässä. Missä? Olin vaan tekemässä ryppäämistä. Mitä? Siis olin tosiaan vaan kattelemassa vähän ympärilleni. Okei, Ope. Mut siis mä tulin ilmoittamaan kiusaamistapauksesta. No voi että, onpas kiva kuulla. Kamala kuulla. Eikö ookki? Kyllä pistää oikeesti niin vihaseks. Iloseks. Tommoset jutut. Niin Ope, mitä sä aiot nyt tehdä? No suoraan sanottuna... En yhtään mitään. Jotakinhan tässä vois tehdä. Ope, musta tuntuu, että sä et ota tätä niin vakavasti. No? En otakaan. Otanhan minä. En ota. Otan. Tosi vakavasti. Pitäisikö teille kiusaajalle antaa joku rangaistus? Niin, pitäisikö kiusaajalle antaa rangaistus? Vai palkinto? Rangaistus. Vai palkinto? No niin, Jani-Petteri. Morsu rehtorin puhutteluun siitä. Ei, please. Mä en haluu. Nyt menet. Ope, sä pilat mun elämän. Noni, kolmas ovi vasemmalta. No, ihan sama. Hei. Voi vitsi. Rexin kanslia. Siellä se on. Pakko kai se on kohdata Rexi. Mä pitäisikö sittenkin sale vaan karata koko koulusta? Kohtaa Rexi. No niin, Jani-Petteri. Tervetuloa. Kuules, Jani-Petteri. Please, sano vaan JP. No joku JP. Kiusaaminen on kuule vakava asia. No joo, ei tuu toistuu. Voinko mä mennä? Tästä pitää tehdä ilmoitus kotiin. Mikä se on sun äidin nimi? Ei mulla oo äitiä. Ai ei oo äitiä vai? No mikä se on isän nimi sitten? No, se on Make Merivirta, mut... Sä et voi kertoa sille, että mä oon tehnyt jotain pahaa. Se nirhaa mut muuten. Kyllä kiusaamisesta yleensä tehdään ilmoitus kotiin. Vai pitäisikö nyt tehdä poikkeus? Rexi, mikä on sun tuomio? Kyllä JP, kiusaaminen on niin vakava asia, että tästä lähtee nyt ilmoitus sun isällesi. Ei, mun faija tappaa mut. Faija, himas ollaan. No, mites koulussa meni? Ihan jees. Ei mitään ihmeellistä. Teetkö mitään tyhmää? En. Tietenkään. Miten niin muka? Tarviko kattoo Vilmasta?
No ei Sale tarvii. Mä en oo tehnyt yhtään mitään. Voisin minä tällä kertaa lukea Vilma-viestit. Tuo mun puhelin. Ai tää? Joo, just se. Tuo se mulle. No, Faija, kuulehan. Poika, tuo nyt se mun puhelin tänne. Siis tääkö? Mä haluun lukea ne koulun lähettämät viestit. No, okei, Faija. Tässä on. Noniin, tänne se. Faija. Noniin, katsotaas mitä se koulu on lähettänyt. Faija, ei siellä ole mitään viestejä. Täällä on tullut viesti rehtorilta. Jani-Petteri kiusasi törkeästi toista oppilasta. Faija, ei se oikeasti ollut niin vakavaa. Mitä tämä tarkoittaa? Miten selität tämän? No joo, Faija, kuulehan. Jani-Petteri, miksi häiriköit koulussa? No, kuule Faija, se ei kuulu sulle. Mitä? Mulla on oma elämä, ja hankin säkin kuule oma elämä. Jani-Petteri, tuot häpeää koko suvulle. Faija? Tuomitsen sinut viikoksi nurkkaan häpeämään. Mitä? Taasko on kouluaamu? Ei jaksais kyllä skolee sit, ei millään. Pitäisikö Salea vaan lintsata? Vai onko se vaan mentävä? Lintsaa koulusta? Joo, mä en oo kyllä menossa tonne pakkaseen. Oho, Faija tulee. Huomenta, ylös, ulos ja kouluun. Noni, kengät jalkaan. Faija, musta tuntuu, että mulla on vähän niinku kurkku kipeä tai silleen. Kurkku kipeä? Joo, tai niinku välillä on kurkku kipeä ja välillä on vähän niinku kuumetta tai niinku ei oo paljon, mutta kuitenkin tuntuu, että on sillä niinku kuumetta. Mikä homma? Faija, musta tuntuu, että tänään mä en pääse kouluun. Jahas, no siinä tapauksessa sitten. Minä käyn nyt hakemassa kuumemittarin ja siinä on parempi olla niitä asteita tai muuten. Onko homma ok? Totta kai, miksei jos ok? Vai olisiko sittenkin vaan parempi mennä kouluun? Mittaa kuume, joo. Mut parempi lämmittää tätä nyt patterissa. No niin, Jani-Petteri. Onko sulla sitä kuumetta? Joo, tässä on tää mittari. Mitä? Sulla on 59 astetta kuumetta. Joo, mulla on kyllä vähän heikko olo. Nyt kuule, Jani-Petteri, lähdetään saman tien koulun terkkarille. Tää pitää tutkia. Miksi koulun terkkarille? Miksei mennä sairaalaan? Se maksaa, se maksaa. Koulun terkkari on ilmanen. Ala tulla ennen kuin kuolet. Noniin, okei. Täälläkö oli hätätilanne? Joo, mä oon tosi kipeä. Joo, tänne olikin merkattu, että teillä on korkea kuume. Puhutteko nyt varmasti totta? Siis tietenkin puhun totta. Vai? Jatka valehtelua. Joo, myöhäistä perääntyä. No, onkos teillä nyt oikeasti kuumetta? On, ja paljon. Sitten mulla on kans ripulia, huimausta, pahoinvointia, ummetustakin on välillä. Sanoinko mä jo huimausta? Aika rajut oireet. Joo. Mä tarvii varmaankin nyt ainakin kuukauden sairausloman koulusta. Onko kipuja alapäässä? Joo, on. Joo, kuule, ei mitään hätää. Oletteko unohtaneet kondoomin käytön? Miten se nyt liittyy tähän? Musta tuntuu, että sulla on sukupuolitauti. Ei, se nyt voi olla mitenkään mahdollista. Joo, ota kuule housut pois, niin tutkitaan vähän niitä paikkoja. Tää alkaa menee vähän oudoksi. Rohkeasti vaan housut pois, tää on ihan rutiinitarkastus. No siis, noin. Juu, ota vaan housut pois, niin tutkitaan vähän niitä paikkoja. No, okei, sitten. Joo, ihan hyvin pysyy tuossa lusikan päällä. Ja tuntokin on ihan normaali. Voit pukeutua. Kyllä mä nyt sanoisin, että ratkotaan tää ongelma niin, että otat tuosta kuule yksi särkylääke ja sitten paketin kondoomeja. Mitä? Onko nää tuttuja? Tiedätkö miten toimii? Juhu, on ihan tuttuja. Tarviiko näyttää vielä demonstraatio? Ei tarvi näyttää. Juu, mutta näillä eväillä päästään eteenpäin, niin kipaseppa seuraavalle oppitunnille siitä. No, okei. Mutta entäs se mun sairausloma? Vaadi sairauslomaa. Joo. Terkkari, hei! Sun pitää nyt antaa mulle sairauslomaa. Niinkö? Niin, etkö sä tajuu, miten kipeä mä oon? Kehkö? Niin, kai ymmärrät, ettei minua voi huijata. Häh? Et sinä oikeasti ole kipeä. Veli, mä vannon, et oon. Minulle valehtelu on törkeä rike. No sori. Tästä lähtee nyt kyllä ilmoitus kotiin. Mitä? Ei! Voitte poistua. Ei voi.
Voi olla totta. Moi, JP. Mene sinä nyt pois tieltä. Niin miksi sä noin teit? JP, toi sattu. Hei. Sori, että mä tönäsin sua. Mulla on ollut vähän vaan vaikeeta. Mitä sulle on tapahtunut, JP? Fajankaan on ollut vähän ongelmia. Ai, välillä tuntuu, että mä oon ihan hukassa. Senkö takia sä kiusaat muita? Mutta enhän mä oon ketään kiusannut. Sä aina haukut mua, tönit mua, oot särkönyt mun puhelimen. No mut sehän nyt oli vaan semmoista pientä jekkua vaan. Ei se ollut mitään kiusaamista. Kyllä se mun mielestä on. No, tämmönen mä vaan oon. Haluaisitko sä muuttua? Ai muuttua? Haluaisitko sä olla ystävällisempi muille? Niin, no, en mä oikein tiedä. Hei Änky, mä yritän nyt olla ystävällisempi sulle. Etkö sä enää kiusaa mua? En kiusaa enää, en. No hyvä, hyvä. Moro JP! Ai kato Miro, kiva nähdä Broidii. Miks sä hengät ton Änkyttäjän kaa? No siis mun mielestä me ollaan oltu ehkä vähän liian niinku töykeitä hänelle. Miten niin muka? No ihan sama, nyt on ruokatunti. Tuu! Joo, mä tuun. Hei, voinko mä tulla teidän mukaan? No, en mä oikein tiedä, onko se niin hyvä idea, mut tota noin... Hei, sä voit kyllä tulla meidän mukaan syömään. Oikeestikko? Mä yritän puhua Mirolle, että sä oot osa porukkaa. Oi. Moro, Miro. Ai moro, säkin pääsit mestuille. Moro, Miro. Hei, sä et oo tervetullut tähän pöytään. Miro, älä nyt oo tollanen. Antaa Änkyn syödä meidän kaa. Miks sä puolustelet JP? Sä oot ihan muuttunut. No, ehkä mä oon vähän muuttunut. Sä vaarannat koko meidän jengin olemassaolon. Mun mielestä ketään ei kyllä jätetä ulkopuolelle. Jaha, vai niin, no sitten, kuulehan. No anta olla sitten, Änkyttäjä voi istua meidän pöytään. Voi kiitos, Broidit. Mites bisnekset? Bisnekset? Saaks hommattua uuden vapen? Joo. Tässä on. Oh, kiitti Broidi, kiitti. Hei, mites toi? Joo, no, ota tosta pari kypää. Joo, kiitti Broidi. Hei, eiks toi oo vähän laitonta toimintaa tollanen? Ai laitonta? Ei tää oo mitään laitonta. Teistähän pitäis niinku ilmoittaa niinku opelle. Opelle, please, älä. No et varmasti kerro. Jaa, niin no kun mä pääsin teidän porukkaan, niin pitäisikö vaan antaa olla, vai? Etkä sä kerro näistä vape-bisneksistä opelle? En kerro, en. No hyvä poika. Hei JP. Mitä? Sun pitäis toimittaa ensi viikolle vähän isompi satsi. Mulla on aika paljon asiakkaita. Miten paljon sä tarvii? No semmonen 1000 kappaletta. Siis 1000 vapea? En varmasti lähde tommosiin. Me jäädään vielä kiinni ja joudutaan linnaan. Ai, etkö sä muka uskalla? No, okei, mä hommaan ne. Huumepoliisista oikein hyvää päivää. Tulkaas käymään tuolla pihalla. Tietojen mukaan täällä ollaan harjoitettu päihdekauppaa. Kuka teistä on syyllinen? Itse asiassa mä en oo millään tavalla osallisena tässä. Heippa! Miro! No sitten teitä jää kaksi. Toinen teistä lähtee nyt nuorisovankilaan. Tämä en halua vankilaan. Tärkein päätös. Pelastanko mä oman nahkani vai ystäväni? Änky, mä pelastan sut. Mitä? Konstaapeli, mä oon ainoa syyllinen. Mä oon vastuussa näistä vapekaupoista. Noniin, kädet tänne. Nähdäänkö me enää koskaan? Mua pelottaa jäädä tänne kiusaajien armoille. Mä en tiedä, mitä tapahtuu. Auto on siitä niin kuin olisi jo. Voi JP, mitä mä nyt teen? Hei tyypit, kattokaa! Änky jäi ilmaisen puolustajaa. Jep, eiköhän käydä käsiksi. Ei, please, älkää! Mitenköhän Änky pärjää? Onko tää tarinan loppu? Tää ei oo loppu. Nimittäin seuraava jakso on jo nyt julkaistu mun YouTube-kanavan jäsenille. No miten sä pääset mun Tube-kanavan jäseniksi? Mee vaan mun YouTube-kanavalle, klikkaa vaan tuossa join tai liity -painiketta ja täältä pääset liittymään jäseneksi. Vaivaisen kahvikupin hinnalla kuukaudessa sä saat joka ikinen maanantai, keskiviikko ja perjantai uuden jakson tohon sarjaan. Lisäksi sä pääset näkemään upeita lyhytelokuvia ja sketsejä, joita vain jäsenet pääsee näkemään. Ja näitten lisäksi vielä saat sun nimen perään tämmösen todella upean kruunun. Sä saat myös käyttöön tämmösiä todella upeita emojeita. Ja ennen kaikkea kanava jäsenyys mahdollistaa kommunikaation meidän välillä. Sä voit kysyä multa mitä tahansa ja mä vastaan sulle aina ensisijassa. Ja vielä lisäksi kaikki jäsenet saa aina säännöllisin
peliajan semmosia todella upeita kunniamainintoja. Teidän nimi voi tulla videon loppuun, tai te voitte päästä erilaisiin projekteihin niin kunnia paikalle, kun olette tukenut mun kanavaa. Aina kun te annatte jotain mulle, niin mä haluan varmistaa, että te saatte vähintään monin verroin takaisin. Joten liity ihmeessä kanavan jäseneksi. Sä voit klikata tota liity tai join painiketta tuossa alhaalla. Jos semmoista ei näy, niin tuolla kuvauksessa myös on semmonen linkki, missä pääsee liittymään kanssa jäseneksi. Teidän ansiosta mä pystyn toteuttamaan todella upeita projekteja, joten kiitos niin paljon teille. Ja muistakaa, te ootte oikeesti rakkaita.